Ero 4, Dolenk pitkällä syötöllä, Hintonen askelee myöhässä kodin alle ja nostaa oikealla kädellä 2 pistettä, kavennaa eron 7. Suokas tarjoaa viereen Dolenkille, Dolenk harhauttaa menetyksen, käy hakemassa hyökkäyspään levypallon, Dixon noita raapii aika hyvin noita levareita. Nyt sitten Dolenk haastaa Royal Brownia ja käy sitten hakemassa sieltä. Rikkojana KTP 22, Roydell Brown. Paitaisilta. Lehtoranta kuitenkin nyt onnistuu tuossa Kuparisen rikkomisessa pelitilanne korien osalta tälle toiselle neljännekselle ja Daniel. Daniel ja Dolenk. Ja pallon riistossa Dixon. Dixon ajaa, steppaa, nostaa, ei mene, mutta Dolenk. Daniel Dolenk. Toisesta ruveta maalailemaan minkäänlaisia piruja tai mitään muutakaan tarinoita seinällä. Daniel tai mikään Dolenk. Kuvia. Daniel Dolenk kuitenkin taistelee jälleen 2 pistettä ja saa siitä vielä vapaa heiton kaupan päälle. Lee Skinner ja Joona Hakamaa siellä valmiina. Jolenkille pallo pelataan peitin reunalle ja Jolenk lähtee siinä sitten harhauttelemaan Henttosta. Ottaa kaatuvan kakkosen ja vie kaatumisen. On siinä oma hommansa, jos meinaa millään tavalla tässä edes haaveilla voitosta, kun Daniel Dolenk. Mies on kyllä totisesti kantanut sen vastuun, mikä lisääntyi Jonnin verran paljon. Simeon Carterin lokkaannuttua ja sen jälkeen tylytellään jälleen toisessa päässä. Tämä on Daniel Dolenkin lauantai. Ja vaihto Daniel Dolenk. Sen jälkeen lähdetään kohti lauantai-illan muita rientoja. Dolenk.